Niin, sulla on uusi auto, Mikko. Ei tää ihan uusi oo, mutta kyllä tästä tehoja löytyy. Mikä moottori sulla on tässä? Tässä on D5, eli 163 heppaa. Ai, ois vielä vanha kun on V8. V8, ai että ne oli niitä koneita, joita pikkupoikana unelmoi. Vaikka on näin hieno auto kyseessä, niin sillä pääsee kovaa ja mukavasti eteenpäin. Mutta jos päämäärä on hukassa, niin sillä ei pääse oikeeseen päämäärään. Niin, ja eikö se ole vähän sama seurakunnassakin, että me tarvitaan päämäärä, mitä kohti me ollaan menossa? Kyllä. Tässä on navigaattori sitä varten, että löytää helpommin perille. Ja meillä on seurakunnassa myös navigaattori ja päämäärä ja näkyy, mitä kohti ollaan menossa. Mitäs ne on? Voittaa. Joo. Valtuuttaa. Vahvistaa. Ja varustaa. Joo, kyllä suurin piirtein noin. Mutta näitä näkyy liittyviä asioita käydään 4 viikon ajan läpi nyt sitten seurakunnassa alkaen. 29. päivä tammikuuta. Sunnuntaina. Yes. Olet paikalla. Aikaa sen YouTube-lähetyksen. Tule mukaan. No niin, Lauri, eiköhän lähdetä. Eiköhän lähdetä.